Kartta vessassa. No mitä tuli? Arvaa mikä mun kurkusta tuli. No. Tämä! Kynsiharja. Onko sun pakko äänellä? Oi, nyt tuli tämmönen. No joo, ei tässä ennen. Olet hyvin sairas. Otetaan kukka mukaan. Ja sen päin. Mä olen samaniloinen. Käsilaukkunen on siellä olohuoneessa. Joo. Tän otti taas puhuu. Se oli taas kuuluu samaa nyt. Älä seuraa minua.